No niin, hyvää iltapäivää, arvoisat valtuutetut, kollegat, yleisö täällä paikan päällä ja te, jotka seuraatte tätä esitystä sieltä netin välityksellä. Tervetuloa tähän julkistamistilaisuuteen, jossa kerron, miltä tämä Kuopion kaupungin talousarvio esitys 2020 näyttää. Esityksen talousarvion valmistelun ympärillä on käyty poikkeuksellisenkin laajaa vilkaista keskustelua ja se on täysin ymmärrettävää, sillä onhan kaupunkien, kuntien tilanne poikkeuksellisen haastava. Siihen liittyy verotulojen kertymän rytmihäiriöksi kutsuttu ilmiö, eli Kuopionkin kohdalla tänä vuonna saamatta jää noin 12 miljoonaa euroa, jonka odotamme tulevan sitten tulevina vuosina. Espoossa tämä kuulemma tarkoittaa Espoon kaupungissa lähes 70 miljoonan haarukkaa. Tämä vaan kuvaa sitä, että on todella vaikea ollut ennakoida, mihin mennään. Ja on hyvä havaita, kun tässä on kuntatalousohjelman valtiovarainministeriön tekstiä, että kuntatalouden sopeuttamistarve arvioidaan suureksi. Työllisyys vaikuttaa siihen paljonkin ja näin. Ja tässäkin todetaan, että tarvitaan myös rakenteellisia uudistuksia. Ja lisäksi kuntien tulee jatkaa omia taloutta vahvistavia toimiaan. Näin Kuopionkin. Kuitenkin voin jo tässä vaiheessa sanoa, että Kuopion tilanne on edelleen kohtuullisen hyvä. Ja niillä toimilla, mitä nyt ollaan tehty tekemässä, joihin sisältyy valitettavasti myös yhteistoimintamenettelyn kautta henkilöstön vähennyksiä, ja myöskin esitys maltillista veronkorotuksista, niin ne on osaltaan mukana siinä työssä, että pystymme turvaamaan edelleen peruspalvelut hyvällä tasolla. Otsikoin niin, että talouden korjausliike alkanut, talouden korjausliike meneillään, peruspalvelut edelleen hyvällä tasolla. Ja toivon, että tämä säilyy mielessä, koska keskustelussa on ollut hyvin toisenlaistakin näkemystä. No kun katsotaan, että miten tähän on tultu Kuopion osalta. Meillähän on ollut pitkään tavoitteena se, että me kyettäisiin ennaltaehkäisevillä palveluilla ajamaan kustannusten kasvua. Ja tämä on osin onnistunutkin. Mutta edelleenkin kustannukset kasvavat ja tähän on väestön ikärakenne yhtenä selittävänä tekijänä. Ja myös se, että muuttovoitto jatkuu. Tuonnempana näette, että se on varsin hyvällä mallilla. Mutta asukasluvun kasvu, ikärakenne tarkoittaa palvelutarpeen kasvua, johon kaupunki vastaa. Ja se, että näillä toimenpiteillä, mitä me ollaan tehty, niin olemme kuitenkin kaupunkivertailussa edelleen varsin hyvillä paikoilla. Tämä materiaali löytyy myös sitten netistä jo tällä hetkellä Kuopion kaupungin kohdalta, niin jos ei johonkin näy, niin voitte seurata myös siihen. No sitten kun katsotaan edelleen, miten tähän on tultu, niin varsin voimakkaan investointikaudenkin seurauksena. Tuosta voitte sitten kukin niin päättäjänä kuin veronmaksajana arvioida, että onko ne verorahat hupeloitu, vai onko niillä saatu jotain aikaan? Mun mielestä ollaan saatu aika paljon aikaan. Sieltä löytyy muun muassa semmoisia taustamuuttujia, että Kuopiossa on liikuntapaikkoja per asukas enemmän kuin missään isossa verrokkikaupungissa. Koulut, päiväkodit, kunnallistekniikka, kulttuurilaitokset, mitä sieltä haluaakaan sitten nostaa esille. Ja tuosta löytyy yli miljardin edestä. Väestön kehitys
toki on semmoinen tavoite, joka meillä on koko ajan pinnalla. Työttömyyden aleneminen, joka näkyy tuossa aika hyvin taas sen, ja asuntorakentaminen, joka taas mahdollistaa sen, että me pystytään vastaamaan siihen muuttovoittoon ja olemaan houkutteleva kaupunki. Näette, miten isoja tuota lukuja siellä on. Ja tämä on sitten syyskuun lopun tilanne, kun katsotaan väestöennustetta ja väestömuutosta. Ja tässä on mielenkiintoista, että ylitämme jo tuossa syyskuun lopussa Tilastokeskuksen ennusteen tälle vuodelle. Monesti keskustellaan siitä, että ollaanko me näiden tilastojen armoilla vai onko meillä jotakin tehtävissä. Tulemme tekemään ja olemme jo tehneet. Haastamme ne ennusteet, jotka tulevat jostain muualta. Tuo on sinällään mielenkiintoinen tämä luku, jossa näkyy myös selkeästi se, että syntyvyys, vähemmyys, eli kuolleisuus, enemmyys vie meidän lukuja alaspäin. Ja taas sen siirtolaisuuden maahanmuuton, nettomaahanmuuton ja maassamuuton ansiosta kasvamme varsin kohtuullisesti ja suunta on jälleen selvästi ylöspäin. No sitten mennään asiakasryhmittäin vähän, että mitä tässä sitten tässä budjetissa on sisällä ja mitä siltä voi odottaa. Erityisesti lasten ja nuorten kohdalla on käyty keskustelua ja siellä ehkä se, että on annettu ymmärtää, että olisimme alittaneet annetun talousarvioraamin. Olemme itse asiassa tässäkin esityksessä pari miljoonaa sen annetun raamin yläpuolella. Kaikilta osin itse asiassa satsataan lisää palveluihin. Tästä kuitenkin on hyvä havaita, että kyllä siellä myöskin löytyy niitä negatiivisia asioita. Onko ne sitten kuin merkityksellisiä? Siitä voi olla erilaisia näkökulmia. Eli oppilasryhmät keskimäärin hivenen kasvavat ja myöskin koulutustarjonta siinä mielessä, että miten kursseja vaikkapa lukiossa on tarjolla ja näin edelleen. Myöskin tuolla digipuolen laitehankinnoissa joudumme hiukan hidastamaan. Mutta kehottaisin katsomaan myös näitä asioita, jossa kerrotaan, että mitä edelleen lisää on tarjolla. Esimerkiksi nuorisopalvelujen odotus tuolla saaristokaupungissa on ollut varsin pitkä. Ja myöskin se, että yritämme edelleen pitää huolta siitä, että meidän yhteistyö niin sosiaalipuolen kuin muiden viranomaisten kanssa tuottaa hyviä ratkaisuja. Ja se, että me investoimme vahvasti erityyppisiin palveluihin, niin näkyy tuolla sitten myös hyvinvoinnin puolella. Sitten kun katsotaan, mitä ikäihmisille on tarjolla, niin siellähän valtakunnallisestikin se huolenaihe suurin on tällä hetkellä, että mistä saadaan henkilöstöä. Riittääkö se väki, joka on palvelemassa, oli sitten kyse kotipalveluista tai kodinomaisista laitospalveluista ym. Ja siihen me ollaan vastattu myös sillä, että esimerkiksi tässä yhteistoimintamenettelyssä olemme jättäneet pois tämän sektorin. Eli haluamme varmistaa, että viesti myös menee perille siitä, että tiedostamme, että täällä tarvitaan päivästön lisää väkeä. Olemme myös vahvasti työnantajana viestineet siitä, että haluamme myös oppisopimus YM-koulutusten kautta auttaa henkilöstöä halutessaan siirtymään niihin tehtäviin, missä selvästi on lisää tarvetta. Monipuolinen asuminen, esteettömyys, yksinäisyys, voidaanko siihen tehdä kaupungin toimiverkostojen avulla, myöskin niitä asumis- ja palveluratkaisuja miettimällä, toteuttamalla, hakemalla sieltä asiakkaalta taas sitä näkemystä, miten pitäisi edetä. Joo, kun tuossa hyvinvointipuolella
viittasinkin jo, että täällä näkyy myös niitä, voisi sanoa, että lapsille ja nuorille ja meille kaikille tärkeitä asioita, esimerkiksi harrastusmahdollisuuksien osalta. Me aika usein unohdetaan se, että investoinnit, jotka taas veronmaksajat yhdessä maksavat, niin ne myös merkitsee uusia asioita. En tiedä, onko siellä meidän lapsiasiakkaat käyneet kirjaston uudella lasten osastolla, mutta ainakin itse olen kuullut, että no niin, siellä nyökkäillään ja toivottavasti olette viihtyneet. Olen ymmärtänyt, että se on ottanut asiakkaansa oikein hyvin vastaan ja palaute on ollut mukavaa. Ja siinä me edelleen jatketaan tuossa museokirjastokorttelissa etenemistä. Perhekeskustoimintamalli, sillä me haetaan palvelualueiden ja muiden toimintojen kanssa tämmöistä synergistä yli siilojen menevää toimintaa, jossa se asiakas jälleen olisi keskiössä, eikä se, että mistä organisaatiosta tämä palvelu tuotetaan. Kaupunkiympäristö, ulkoilureitit, ja kyllä mä haluan tuo pitäjäraadit edelleen nostaa tässä myös esille, että me tarvitaan niitä aktivaattoreita, niitä ihmisiä, niitä järjestöjä, jotka tuovat eloa ja iloa eri puolille kaupunkia. Sitten kun me puhutaan ilmastonmuutoksesta, ekologisuudesta, kiertotaloudesta, niin voin ilokseni sanoa, että tälle kuvalle oli tunkua. Meillä tehdään todella paljon, ja niin kuin valtuusto on todennut useampaan otteeseen myös omissa strategiapainotuksissaan, niin voimme olla aika ylpeitä siitä, että kaupunki tekee paljon, mutta erityisen iloinen olen siitä, että meidän asukkaat ja kotitaloudet tekevät paljon, kun me mahdollistamme niitä asioita. Siihen liittyy liikkumisratkaisut, joukkoliikenteet, kierrätysmahdollisuudet. Tänään kaupunginhallitus muun muassa totesi, että ei meille riitä se, että meillä on tuolle asukkaille parempia muovinkeräysmahdollisuuksia, vaan kaupungin omiin toimitiloihin tulemme myös lisäämään tätä. Ja tällä hetkellä jo Kuopion kotitaloudet on maan ahkerimpia kierrättäjiä, josta kiitokset kaikille teille. Tätä ettei ihan vielä tunnista tätä kuvaa, mutta tällainen sitä tulee, eli katsotaan aseman seutua ja tämän viesti yrityspuolella on se, että me halutaan tarjota sellaisia verkostoja, ei pelkästään seiniä, vaan myös sisältöjä, jotka houkuttelevat tänne yrityksiä myös muualta ja auttavat meidän täällä olevia yrityksiä kasvamaan. Eli se on vähän sama kuin asukas muuttaa tänne, että minkälaiset, kenen hän tutustuu ja mitä sieltä, miten löytää niin sen oman roolinsa. Yrityksille, jos meillä on antaa vaikkapa Savilahdessa yliopistoympäristö, muu koulutusympäristö, valtion erilaiset tutkimuslaitokset, parisataa muuta yritystä, asumisen, yrittämisen, vapaa-ajan, koulutuksen mahdollisuudet samalla alueella. Voisi sanoa, että siinä on semmoinen paketti, jota läheskään kaikilla kaupungeilla ei ole tarjota. Ja nyt tuohon sisällöntuotantoon, jos katsoo, niin tuolta löytyy, kun start-up ja pääomarahasto saadaan käyntiin, ja myöskin nämä verkostot, Kuopio Health, Business Center, Living Lab, tämän tyyppiset lähtee käyntiin. Sitten yritystontit, osaava työvoima, on niitä perusasioita, jotka meillä pitää olla kunnossa. Ja kyllähän on edelleen erittäin tärkeää myös, että tuo Finpulpin päätös olisi positiivinen ja pääsisimme myös sitä kautta vahvistamaan teollista pohjaamme. Näissä viime kuukausien verotulovertailussa näkyy selvästi se, että Kuopion yhteisöverokanta on pienempi kuin esimerkiksi lähinaapureilla Jyväskylällä ja Joensuulla. Ja kyllä tämä vaan sitä, kun meidän kasvua ja hyvinvointia haetaan, niin me tarvitaan työpaikkoja. Se on se ensimmäinen juttu, mikä ratkaisee sen, että mihin suuntaan tämä meidän
taloutemme ja elomme tästä menee. Sitten päästään jo vähän katsomaan vuoden 20 lukuja. Noin miljardilla tuotetaan palveluita. Edelleen valitettavasti ollaan budjetoitu tämä alijäämäiseksi. Itse asiassa kuitenkin niin, että päästään tällä talousarviolla tuohon kaupunginhallituksen asettamaan raamiin 13,1 miljoonaa euroa. Lainakanta kasvaa, menot kasvaa, investointeja pidetään edelleen varsin korkealla tasolla. Mutta varsinaiseksi säästöbudjetiksi tätä kyllä ei voi sanoa. Ja tuossa jos katsotaan, että mitä tuota sitten tapahtuu, niin kyllä siellä vaan plussaa näkyy hurjan monessa kohdassa. Siellä päiväkotiasiakkaat varmaan jo katsoo ihan mieluissaan sitä, että varhaiskasvatukseen laitetaan kyllä runsaasti lisää panoksia. Perusopetuksen osalta tuo kasvu ei pidä, tai tuosta kasvusta iso osa kylläkin menee myös vuokran korotuksiin. Näette tuolla kauempana sitten, kun seuraavissa kuvissa näkyy se, että itse asiassa tämä opetukseen käytetty summa jopa hivenen pienenee, mutta toki se, että me pystytään tarjoamaan terveitä, toimivia toimitiloja, kouluja, päiväkoteja ja näin edelleen on iso juttu. Ja tuo varhaiskasvatuspalveluiden kasvu, siitä noin puolet on vuokria, mutta selvästi myöskin sisällöntuotantoon panostetaan. Niin kuin näette, niin lähes kautta linjan ollaan plusmerkkisessä muutoksessa. Ja tästähän paljon tulee myös siitä, että asiakasmäärät kasvaa. Kaikki ei ole pelkkää hintojen tuomaa painetta, vaan myöskin, että asiakasmäärät kasvaa. Tuossa tarkistin, että inflaatio oliko se syyskuun vai lokakuun, nyt mä paljastan, että joku muu tarkisti sen, kun sä nykyt. Oli 0,7%. Meidän menojen kasvussa puhutaan 1,5–2%, eli me kasvatetaan menojamme selvästi nopeammin kuin inflaatio. Että tässä on ihan oikeasti reaalikasvua. Tämä on mielenkiintoinen sikäli, että nyt me rupeamme näkemään, mitä tämä tarkoittaa, tämä syntyvyyden aleneminen. Elikkä lapsimäärät valitettavasti pienenevät ja tästä nähdään myös tuo, että tuolla sinisellä merkitty näyttää sen reaalisen kasvun, eli tuossa on tuommoinen 250 euroa käytetään enemmän per lapsi päivähoitopalveluihin, varhaiskasvatukseen, ja tuossa näkyy sitten vaalean sinisellä tuo vuokran osuus. Eli kyllä tätä, ymmärrän yskän jo, uskaltaa esitellä. Ja sitten jos katsotaan samantyyppisesti tätä perusopetusta, niin siinä kyllä se havainto sitten on, että muut toimintamenot per euroa, eli tähän opetukseen YM käytetty, niin lievästi laskee, mutta huomatkaa siinäkin kokonaiskustannuksen nousu per perusopetuksessa oleva lapsi. Eli pysymme tässäkin erittäin hyvällä tasolla. Ja tässähän meillä on ilo todeta, että perusopetukseen tulevien lasten määrä tässä vaiheessa vielä kasvaa, ja siinä on pitkälti kysymys myös siitä, että minkä verran muuttovoitossa sitten myöskin saadaan lapsiperheitä. Joo, tähän mä toivon, että pysähdytte hetkeksi silmäilemään tätä, koska tuosta näette vuoden 2019, tämän vuoden
tilinpäätösennusteen, mitä me arvioidaan tänä vuonna tapahtuvan. Ja tämä on sitten se paljon puhuttu talousarviokehys, minkä kaupunginhallitus antoi kesäkuussa 2019, jonka pohjalta palvelualueet lähtivät ja lautakunnat valmistelua tekemään. Ja täältä voitte havaita sitten, että lähes kautta linjan tämä raami on ylitetty. Ja sen takia me ollaan jouduttu myös hakemaan sitten niitä säästöjä tuolta muun muassa henkilömenojen sopeutusta ja myöskin lisätuloja veronkorotuksen kautta. Ja tästä, kiitos kärsivällisyydestä meidän päättäjille, niin on haluttu myös hakea sitä kovaa maata jalkojen alle tekemättä mitään äkkinäisiä leikkauksia, vaan lisäämällä edelleen sinne rahoitusta, vaikkapa nyt se kasvu ja oppiminen, joka on eniten ehkä ollut julkisuudessa, niin raami ylitetään noin 2 miljoonalla. Ja myöskin ne kasvuluvut edellisiltä vuosilta on kohtuullisen suuret. Tuolla yleishallintokohdassa näkyy se, että me ei ole tätä 6 miljoonan henkilöstösäästöä vielä tässä vaiheessa YT-neuvottelujen päätyttyä vasta noin viikko sitten, niin laitettu tuonne eri toiminnoille, vaan se tullaan myöhemmin kohdentamaan sitten omille paikoilleen. Tuloslaskelma näyttää sitä, että verotulot ja valtionosuudet on kasvussa, eli sieltä tulee apuja, mutta myöskin näkyy se, että vuosikate jää varsin vaatimattomaksi. Tilikauden alijäämää budjetoidaan tuonne ensi vuodelle siis 13,1, ja tässä nähdään, että tälle vuodelle uhkaa noin 39 miljoonan alijäämä, josta 12 miljoonaa pelkästään tätä verotulojen saamatta jäämistä. Ja tämä on valitettava kuva, joka toistuu eri kaupunkien ja kuntien vastaavissa katsauksissa. Sitten pikkasen katsausta vielä, että minkälainen nytten veron, tällä valmennan teitä hirmuiseen veronkorotukseen, eli joka ei ole hirmuinen. Eli Kuntaliiton arvion mukaan lähes 100 kunnassa tänä vuonna päätettäisiin veronkorotuksesta. Tuossa näette joitakin, näette mikä on niillä kohdilla, jossa ei ole tätä muutosesitystä, niin tulee olemaan entisellään, ja näihin, joilla muutosesitys on vaikkapa Tampereella ja Kuopiolla, niin se on jo laitettu tuohon näkyviin. Näemme, että tuolla ehdotetulla 0,25% kunnallisveron korotuksella olemme tuolla Lahti-tasolla, mutta aina yhtä mielenkiintoista on katsoa vaikkapa viereistä, jossa on sitten maakuntakeskuksia ja muun muassa Seinäjoki, joka hämmästyttävästi kyllä voittaa monissa vertailuissa jopa Kuopion, niin on jo pitkään ollut tuloveroprosentiltaan niin selkeästi meitä korkeammalla. Ja tuolla nähdään, että kautta linjan niin maakuntakeskuksissa on tällä hetkellä isoja haasteita. Toisaalta on hyvä katsoa myös sitä, että pienemmälläkin pärjää. Muun muassa Oulu ja Jyväskylä, Joensuukin, mutta sitten taas niin kuin monessa kunnassa on tilanne, että on jo vähän niin kuin nostettu verotuksen suhteen käsiä pystyyn, että pystytäänkö niillä ratkaisemaan asioita. Eikä tämä meillekään ole mikään ratkaisu, vaan tällä haetaan niin kuin hiukan lisää liikkumavaraa, ja tietyllä tavalla myös halutaan näyttää sitä mielestäni, että yhtä aikaa kun me haetaan henkilöstömenosäästöjä, niin haetaan maltillisesti myös lisätuloja. Tuosta näkyy sitten myös se, että muun kuin vakituisen asuinrakennuksen, eli tarkoittaa käytännössä kesäasuntoa, kiinteistövero
prosentti nousisi 0,25%. Silloin oltaisiin vielä selvästi Jyväskylän alapuolella, muistaakseni siellä on 1,55 ja oltaisiin Mikkeli-tasolla. Mikkelihan toiseksi suurin kesäasuntokunta heti Kuopion jälkeen. Näillä itse asiassa oliko tuossa sitä todettukaan, mutta vuositasolla näiden vaikutukset olisi kunnallisveroprosentin osalta 4,7 miljoonaa ja tuon kiinteistöveron osalta 0,5 miljoonaa lisätuloa kaupungille. Ei mitään järisyttävää, mutta antaa hiukan liikkumavaraa lisää. Valtionosuudet, niiden ennustaminen on aika vaikeaa. Me ollaan menty aika lineaarisesti sitten myöskin katsoen yleensäkin näissä, niin mitä Kuntaliitto on ennustanut ja näin edelleen. Että ensi vuoden valtionosuus on kutakuinkin tiedossa ja on ilahduttavaa, että suunta on kuitenkin ylöspäin ja erityisen toivottavaa, että se myös pysyisi tuossa suunnassa. Rahoituslaskelma kertoo sen, että lainaa otamme tulevaisuudessakin liikaa. Ja tähän meidän pitää pystyä vaikuttamaan sekä tulo- ja tulomenosuhteen muutoksilla, mutta myöskin sitten investointien tarkastelulla. Ja tämä on aika julmaa katsottavaa sitten, että mihin tuo lainakanta voisi mennä, jos mennään täysin lineaarisesti. Tässä ei myöskään otettu kyllä väestön kasvua huomioon. Eli tämä perustui johonkin noin 400 asukkaan vuosittaiseen väestön kasvuun. Pikkusen toivottavasti aika paljonkin tuo jakaja tuossa muuttuu. Mutta tämä on niitä kuvia, joita emme halua toteuttaa. Eli teemme työtä joka päivä sen eteen, että pysymme selkeästi maltillisemmalla tasolla. Mutta niin kuin näette, niin sieltä löytyy vain vuosi 18, jossa on pikkusen tultu alaspäin lainakannassa. Että kyllä tämä velkaantuminen on julkisen talouden ilmiö tänä päivänä valitettavalla tavalla. No sitten kun katsotaan investointitasoa, niin ehkä tuo brutto kertoo kuitenkin paremmin. Eli nettoinvestoinnissa tässä kuvassa niin näkyy se, että kun verrataan tuonne toiseen, että meillä on myös sitten investointeihin liittyviä tuloja. Mutta tämä rahamäärä, mitä näihin investointeihin käytetään, niin näyttää, että tänä vuonna ollaan tuolla noin 95 miljoonassa. Ja ensi vuoden alenemaa selittää paitsi, että ollaan kyllä käyty yhdessä päättäjien kanssa tätä investointilistaa läpi moneen kertaan, niin myös suurimpana selittävänä tekijänä on se, että Kuopion vesi on osakeyhtiö ensi vuoden alusta yhdessä Siilijärven kanssa ja ne investoinnit eivät näy sitten tässä kaupungin kohdalla. Mutta niin kuin havaitsette, niin taloussuunnitelmassa vuosi 2021 näyttää hurjalta, ei voi missään nimessä tuollaisena toteutua, mutta sitten, että mitä sieltä ja minne siirtyy, niin se vaatii meiltä kaikilta sitten pohdiskelua ja kannanottoja, erityisesti päättäjiltä. Joitakin hankkeita, mitä tässä on haluttu nostaa esille. Tuolla suluissa näette koko hankkeen kustannuksen ja punaisella näkyy se, että mitä siitä käytetään 2020. Se, mitä haluan tässä korostaa, on tuo peruskorjaushankkeet ja siihen liittyen erityisesti sisäilma. Me ollaan jo viimeisinä vuosina tässä haluttu pitkin vuottakin lisätä panoksia sisäilmakorjauksiin ja näin edelleen. Ja tällä hetkellä asiakaspalautteen perusteella meillä on varsin toimiva prosessi, jossa päästään juurisyihin kiinni kohtuullisen nopeasti. 10 miljoonaa tarkoittaa sitä, että meidän korjausvelan kasvu on pysähtynyt ja sitä pystytään jopa hiukan alentamaan. Mutta kyllähän meillä tuossa Savilahteen suuntautuvat investoinnit on hurjat. Se on myös koko
Kuopion että Pohjois-Savonkin kannalta niin keskeinen dynamo, valonnäyttäjä tulevaisuuteen, joka vetää puoleensa osaajia, yrityksiä, asukkaita, investointeja. Mutta iso satsaus. Kouluihin ja päiväkoteihin laitetaan tällä nelivuotisella suunnittelukaudella kaikkiaan noin 130 miljoonaa euroa. Eli siellä ollaan varsin hurissa luvuissa. Lumitin kohdalta haluan mainita erikseen sen, että nyt kun meidän pitää löytää näihin investointeihin niin oikea, uskaltaisinko sanoa, oikea hinta ja järkevä hinta, niin Lumitin kohdalla hankesuunnitelmassa puhutaan 28,2 miljoonasta, mutta esitän niin, että me laittaisimme sille kattohinnan ja joka olisi tuo 5 miljoonaa alempi. Ja mikäli siihen hintaan emme saa tarjouksia, niin asia tulisi kaupunginhallituksen uudelleen päätettäväksi. Ja tällä on myös se viestiarvo, että kun me joudumme tarkastelemaan palveluverkostoja ja kouluverkostot mukaan lukien, niin se ei koske vain meidän reuna-alueita, vaan se koskee koko kaupunkia. Ja meidän pitää löytää niin kuin semmoinen investointitaso ja toimintatapa, jossa me uudistamme nämä investointiprosessit, suunnitteluprosessit niin, että tämä hintarealiteetti tulee myös mukaan aikaisemmassa vaiheessa. No niin, sitten kun katsotaan, minkälaisia riskejä, ennakoimattomia, mahdollisesti toteutuvia asioita voi tulla vastaan, niin tuossa on joitain niitä. Ehkä pelottavimpana se, että jatkuuko maan talouskehitys näin hyvänä, niin kuin se nyt on jatkunut useamman vuoden. Jota taas se voidaan kysyä, että no mitä sitten, kun verokertymiä ei ole tulleet tämän paremmiksi tällä talouskehityksellä? Mitä meille veroina tulee sitten, jos talous sakkaa pahemmin? No kaiken kaikkiaan menojen ennakoitua nopeampi kasvu on varmasti yksi riski. Myöskin tuo, että meillä tulee muun muassa subjektiivinen päivähoito-oikeus, johon toki Kuopio on varautunut myös. Niin valtiovaltahan on luvannut maan hallitus, että uudet menot tätä kautta katetaan täysimääräisesti. On joskus nähty kuulemma niinkin, että ei näin ole tapahtunut. No tämä verotulokertymä meitä jännittää edelleen. Henkilöstömenojen sopeutus vaatii meiltä osaamista ja toimenpiteitä. Kevään 20 palkkaratkaisuja ei ole leivottu tähän budjettiin sisään. Uskomme sen kuitenkin myöskin tuovan verotuloja lisää. Paitsi että olemme maksajana, niin olemme myös saamassa. Ja kyllä meidän tilan käyttö edelleen meidät haastaa. Konsernitasolla olen halunnut ottaa tähän esille vain keskeisiä muutoksia. Me ollaan tällä hetkellä noin 1,5 miljardin euron konserni, jossa energiayhtiöt ja Servica YM ovat niitä suurimpia toimijoita. Vesiyhtiö syntyy ensi vuoden alusta Mestaron yhtiöittämisvaiheessa ja kiinteistökysin liittämisestä muuhun konserniin neuvotellaan. Tämän kuvan viesti on se, että niin kuin ehkä jo aikaisemmin olette havainneet, niin me ei olla tekemässä mitään kässärikäännöstä tai paniikkijarrutusta, vaan edetään strategian mukaisesti. Hyvinvoivan Kuopion, kasvavan Kuopion, resurssiviisaan Kuopion ja uudistuvan Kuopion suunnassa. Ja varsinkin voi sanoa, että nämä viime aikojen tilastot kertovat siitä, että meidän kasvun mahdollisuudet ovat edelleen varsin hyvät ja me pystytään niihin vastaamaan. Ja mä olen edelleenkin sitä mieltä, että meidän strategia on innostava, toimiva, ohjaava. Ja sitten kun siihen tulee
tarvetta muuttaa, niin sitten muutetaan. Täällä on muuttajat, muuttovoimaa paikalla. Mutta toimintaa pitää uudistaa. Ja siellä vuodelle 2020 tämän tyyppisiä haasteita, joista varmasti ehkä kaikista odotetuin on tämä toiminnan talouden tasapainotusohjelma ja sen toimeenpano. Eli se, että on hyvä tiedostaa, että ei me puhuta kuntatalouden yhden vuoden tai kahden vuoden notkahduksesta, eikä me puhuta Kuopion talouden yhden tai kahden vuoden notkahduksesta, vaan me puhutaan sopeuttamistarpeesta, johon meidän pitää pystyä vastaamaan useamman vuoden toimenpiteillä ja ohjelmalla. Ja siihen liittyy muun muassa hallinnon ja johtamisjärjestelmän uudistaminen, myöskin poliittinen johtamisjärjestelmä on tarkastelussa ja ymmärtääkseni meidän päättäjät ovat ottaneet tavoitteeksi, että tulevaan kesään mennessä siitä on tietoa ja tähän liittyy myös sitten, että miten virkajohtoon liittyvät YM-esimiestyöhön rakenteisiin liittyvät asiat uudistuvat. Palveluverkosto on aina yhtä haastava asia. Puhutaan sitten kouluista, terveysasemista, kirjastoista, mistä vaan tämän tyyppiset. Ja siinä meillä on isoja haasteita myös ja sen pohjaksi tehdään myös tarkempaa analyysiä eri alueiden väestökehityksestä ja ennusteista ja näin edelleen. Ja yritetään löytää niinkö sellaisia ratkaisuja, jotka palvelee nimenomaan asiakaslähtöisesti meidän asukkaita. Asiakashallinto- ja tukipalvelujen kokoaminen kaupunkitasoisesti on jo aloitettu, eli sillä pyritään moniosaamisen kautta myöskin pienentämään henkilöstöpaineita, mutta myöskin luomaan toimintatapoja, jotka muuttaa meidän toimintaa siihen suuntaan, että esimerkiksi palvelualueiden yhteys ja kokonaistarkastelu paranee, kun meillä on enemmän yhteisiä voimavaroja. Ja toivottavasti tämä kaupunkitasoinen asiakaspalvelu näkyy myös sitten ihan kansalaisten arjessa ja löytyy entistäkin paremmin se, että mitä Kuopio tarjoaa ja miten se sitä tarjoaa. Olen tässä jo viitannut investointikustannusten ja suunnitteluprosessien hallintaan. Sisäisten vuokrien järjestelmä keskusteluttaa kovastikin ja toimitilojen tehokas käyttö, miten löydetään palkitsevampia tapoja siihen, että käytetään viisaasti tiloja. Ei yliresurssoida myöskään tilojen suhteen. Maankäytön, asumisen ja liikenteen seudullinen valmistelu, Kuopio on nyt niiden 9 suurimman kaupungin joukossa, joiden osalta tätä valmistelua tehdään. Aikaisemmin 6 suurinta kaupunkiseutua ollut tässä mukana. Nyt myös sitten Kuopio, Jyväskylä ja Lahti on tässä valmistelussa mukana. Ja tämä on tätä sopimuskumppanuutta sitten valtiovallan kanssa. Ja sitten ihan lopuksi joitakin ajatuksia, kun katsotaan kauemmas 20-luvulle. Tuo ensimmäinen, tartutaan sairastavuuteen. Tämä lähtee siitä, että varmasti kaikki tässäkin salissa olette törmänneet siihen, että me katsotaan lukuja ja tilastoja ja todetaan, että Pohjois-Savo on maan sairastavinta aluetta. Te joutuu kysymään, että olemmeko tarttuneet siihen riittävästi ja miten siihen voisi tarttua. Ja tässä kyllä ajatuksena on se, että jos Pohjois-Karjalassa onnistuttiin Pohjois-Karjalan projektilla pitkävaikutteisella työllä muuttamaan kehityssuuntaa, niin pitäähän meidänkin tähän pystyä. Tämä ei ratkaise ensi vuoden taloushaasteita eikä seuraavankaan, mutta tämä antaa meille yhteisen näyn siitä, että asioita voidaan yhteistyöllä myös viedä parempaan suuntaan. Ja kun meillä on täällä yliopisto, meillä on täällä yliopistollinen keskussairaala, vahvaa hyvinvointityötä jo tuolla taustalla, niin tähän on tarkoitus
tarttua ja viedä tätä eteenpäin. Ja voin tässä kyllä sanoa myös sen, että mikä on todettu niin Kuopion kuin Pohjois-Savonkin niin kuin suurimmaksi haasteeksi. Se ei olekaan sydän- ja verisuonitaudit, niin kuin ne oli Pohjois-Karjalassa, vaan mielenterveys- ja päihdeongelmat. Ja sitä voi sitten lähestyä hyvin monelta tasolta. Ja tuo, mitä tuolla todettiin muun muassa Kuopion investointien tuomasta mahdollisuudesta löytää harrastuksia, mielekästä, merkityksellistä elämää, niin meidän pitää entistä paremmin pystyä näitäkin asioita käyttämään vipuvartena terveempään Kuopioon, terveempään Pohjois-Savoon. Samantyyppinen on tämä yhdessä hanke, joka on nyt käynnistynyt. Me kipuillaan koko ajan erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon kustannusten kanssa. Ja nyt kun tämä yhdessä hanke on jo käynnistynyt, niin voin sanoa, että tämä ei ole kovin helppo hanke tämäkään. Mutta kyllä siellä on isoja asioita, jotka pitää pystyä niin kuin järjestämään toisella tavalla ja myöskin niin kuin näkemään se, että samat maksajat, samat asiakkaat on molemmissa kyseessä. Mutta jos me ei pystytä sieltä niitä, voisiko sanoa, että näitä hiertymäkuluja organisaatioiden välistä saamaan pois järkevämmällä toiminnalla, niin tämäkään asia ei muutu. Ja silloin meidänkin pitää olla kuopiolaisina ja Kuopion toimijana päättäjinä valmiudessa katsoa uudelleen, että onko se perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon kuuluisa rajapinta vai yhteistyöpinta. Ja mitä se tarkoittaa vaikkapa siihen, että miten meidän fyysisesti meidän terveydenhuoltopalvelut on sijoitettu. Sote-keskukset käynnistyvät tällä hetkellä, tuolla 20-luvulla tällä hetkellä on siis meneillään haku näihin selvityshankkeisiin, eli silloin puhutaan sosiaali- ja terveyskeskuksista ja niiden verkostosta. Sitten tuossa seuraava vaatii vielä enemmän teidän päätöksiä kuin edellä mainitut. Eli tällä hetkellä voidaan todeta, että meillä on haasteita myöskin siinä, että me pystyttäisiin riittävästi resurssoimaan kaavoitusta, maankäyttöä näihin meidän isoihin kasvuhankkeisiin, kuten Savilahteen ja yritystontteihin ja YMYM. Niin tästä lähtökohdasta näen asian niin, että meidän pitää entistä päättäväisemmin suunnata yritystontteihin, Savilahteen ja kaupunkirakennetta tiivistävään asumiseen. Ja tähän liittyisi se rohkea toteaminen, että kokonaan uusille asuinalueille laajentuminen pysäytetään tällä erää. Kuopion kasvu on täysin mahdollista, kun me katsotaan tähän pikkusen ympärille Itkonniemeen tai Savilahteen ja meidän taajamiin kaupunkikeskustan ulkopuolella. Ja se, että me ollaan nyt Vanuvuoressa, niin yleiskaavavaiheessa, joka valmistuu tuossa toukokuussa, niin esitykseni on se, että sitten asia jätetään pitoon ja katsotaan, että tarvitseeko siihen palata 20-luvulla vai 30-luvulla vai mitä tässä maailmassa tapahtuu. Ja tämähän pitää myös sisällään sen ajatuksen, että me ollaan vaikkapa omakotitalotonttitarjonnan osalta asennoitumassa niin, että me katsotaan tätä maankäyttö- ja alueliikenne, MAL-aluetta, työssäkäyntialuetta niin vähän laajemmin, eikä niinkään kuntarajoja. On tärkeää, että niille lapsiperheille, jotka haluavat, tai muillekin perheille, jotka haluavat omakotitaloasumista, on tällä alueella, seutukunnalla tarjontaa. Mutta sen ei ole pakko olla Kuopion rajojen sisällä. Mutta tällä hetkellähän meillä tarjonta jatkuu vielä hyvänä Hiltulanlahdesta ottamatta käyttöön alueita ja näin edelleen. Mutta se, että meidän pitää olla realisteja siinä, että ei mennä kalliille alueelle siinä tilanteessa, että me ei nähdä sen takaisinmaksun realistisuutta.
ja pitää katsoa myös, että mikä meidän asukkaiden ja tulijoiden mahdolliset toiveet on. Ja tuossa samaa vähän tuossa seuraavassa, seudullisuuden korostuminen, asiakaslähtöisyys ja kustannustehokkuus hallintorajojen sijaan. Eli tarkoittaa myös sitä, että vaikkapa kouluverkostoa katsottaessa tai terveysasemia, niin ei se aina tarvitse olla niin päin, että sieltä naapurista tullaan Kuopion puolelle, vaan se voi olla myös toisinpäin. Silloin kun me kysytään siltä asiakkaalta, asukkaalta, hänellä voi olla parempia neuvoja kuin minulla, ei tietenkään parempia kuin teillä. Ilmasto- ja liikennepolitiikan osalta myöskin niin kuin haetaan asiakaslähtöisiä kustannustehokkaita toimintatapoja, miten yhdistettäisiin koulukyytejä, kelakyytejä, vanhus- ja vammaiskuljetuksia, YMYM. Sielläkin on paljon vielä tekemistä. Ja sitten vielä kaupungille on tulossa vahvempi rooli työllisyyden hoidossa 20-luvulla, ja taikuri hämmästyy itsekin, että kello on 17. Se oli siinä, ja nyt keskustelu sitten jatkuu niin, että ensi maanantaina kaupunginhallitus käsittelee muutosehdotuksia. Tämä oli siis kaupunginjohtajan esitys, ja siitä asia sitten etenee kaksi kertaa tuonne valtuustoon, ja kaupunginvaltuusto, oliko 16.12. sitten päättää lopullisesti. Paljon kiitoksia teille täällä salissa, ja erityisesti ilahduttavaa oli, että tulevaisuuden tekijät ovat täällä läsnä. Joo. Nyt kyllä täytyy sanoa, täällä kysytään metsäkerhosta, mutta mä en ainakaan tiedä, että sellaista oltaisiin lakkauttamassa. Tietääkö joku muu? Eli nyt kannattaa ihan rauhassa katsoa, mitä saimme tämän viestin, että te pidätte sitä tärkeänä ja näin edelleen, mutta minulla ei ainakaan tämmöistä tietoa ole. Ja. Nyt tämä tilaisuus tosiaankaan. Kiitoksia viestistä ja upeaa, että olitte täällä läsnä. Meillähän on myös metsäpäiväkoteja ja näin edelleen, jotka kertovat siitä, että Kuopiossa on luontoa arvostavia ja luonnossa liikkuvia ihmisiä. Viestinne on otettu kyllä jatkovalmistelussa nyt huomioon, ja ainakaan minulla ei ollut tämmöistä tietoa, että tähän erityisiä säästöpaineita kohdistuisi, mutta en kyllä tiedä tässä kaupungissa ihan kaikkea muutakaan 100%. Kiitoksia, tilaisuus on päättynyt.